6. Still got gunnies to it. Hey, that boy. See you, sir. Hello. Vittu mä vihaan odotusmusiikki. Tää on Dr. Maybe. Huh? Me ollaan Spektrum-järjestön kanssa pelitty tätä 20 megatonnin atomipommi. Niin, kuulitte oikein. Joo. Posautetaan se, jolle te maksaa Humppilan osuuspankkii tilin numero 66 100 000 000 liiraa käteiseltä. Ja 10 minuutin sisään, muuten me painetaan nappulaa tosta. Tosta. Mm. Joo, että näin on markkinat, joo. Parasta maksu. Kosti! Ah, mitä? Laske äkkiä 100 000 000 liiraa ja pistä... Dr. Maypen tilille Humppila. Joo, mut... no okei. Okay. Ja vauhtia siihen hommaan. Ihan kyllä vähän, mulla on pari. Ja mitä ihmettä sun passis tekee mun pöydän? Siellä vaan nuo. Eikö? Nyt, Kolme eläimaa. Kolme eläimaa. Miten? Kuus. Seikkö. Eikö se ole vieläkään tullut? Tässä nyt video. Isä kyllä 100 000 000 liiraa on. Eikö ne pistänyt sitä? Ei pistänyt sitä. Ne ei oo maksanut. Kun ne ei oo maksanut, niin ne maksaa hengellä. No. No. Korjaaja! Ei jaksa! Hai korjaaja! Ei jaksa! Etkö hae? Ei jaksa! Ei! Saat vähän ekstra! Jäkki jopa perussa! No ne! Joo! Nopee! Koska tulee puhelin! Taas maybe. Saatte vähän lisäaikaa. Sataan 15 minuuttia. Ja pistätte ne rahat sinne. 15 minuutissa, jos ei oo ollut niitä rahoja. Ja että tarvitte lisäaikaa. Kuka vitun kyösti? Vitut kyöstistä. Pistäkää siihen kyöstiin vauhtia, vittu. Saatte 20 minuuttia aikaa. Sanotaan 20 minuuttia. Sitten maksatte kaikki. Otetaan. Otetaan. Oi, ei, säkä on. Mä tän sunkaan huomioon. Mä korjaan rikkinäisiä voitteita, että saisin uffissa vaatteita. Sanotaan 2 viikkoa. Hei, mitäs tässä on vikana?
Ei siinä ole mikään vikana, se on tässä. No okei, se. No. Onks se tää? No, no. Kyösti. Mitä? Heitä paperia. Täytyy jotain 60-luvulle kirja. No, miksi sä voit soittaa siellä? Sillä hetkellä ei ole puhelin. No ei sitten. Paperi. Tässä on. Hei. Paperia. Onks tää sitä? Oo. Olisiko sulla vielä kynä? Et joo. Olet saanut tehtävän. Suutelivat elämänsä onnellisesti loppuun asti. Mitä helvettiä? Mene vasemmalle. Mitä? Polvisti? Mitä? Kuvita se kyynärpäällä taaksepäin. Ja sitten sinun täytyy eliminoida Dr. Maybe. Kirjoittain
5 sekunnin kuluttua. Yksi, gotta go! On kaunis kesäpäivä, la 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 la. Ups! Hei! Jumalauta! Älä vie mun pyörää, saattaa noin jätkää! Jumalauta! Päivää! Täällä lehtikärry, kuuleeko päämaja? 666 on vielä elossa. Muuten, paljon saa jos viran toimintaisessa pöllitään pyörä. Ja saa potku! Hei! Hei jätkä! Hei! Hei jätkä, toi mun pyörä! Ja mitä vitun lutka? Mistä vittu satanan paska vittu perse reikä? Tapan sut! Dai! No! Maybe. It's a no. And I'll come, I'll think about it, yeah. Possible. No! It was maybe. Nonnakujaku. Thank you.
Missä meininki jo? Yläkerrassa. Mitä? Mä oon kakku. No. Oo siinä vaan. Missä doktor Meipi on? Missä on doktor Meipi? Ja kerro Oh.
No, äijä. Missä on Dr. Maybe? Lähti retkellä. Aha. No, mä menen sen kanssa. Jos mä oon sua loukannut, niin mun pitää pyytää sulta anteeksi, että kumartaa tälleen tai sitten niijata tälleen. Mä oon mielestä turpaa! Tosta ja tosta! Okei. Noin. Vetäkää päähän! Noin. Just hyvä. Tää on vastaan. Mun varmaan pitää lähteä. No. Mulla ei yhtä pelkaa jatkaa. Ei, kuten sä oot? Äijäs veli Peno. Don't reach any score.